Aloitetaan kuuntelemalla ääninäyte. Tämä todennäköisesti kuulosti teistä kummalliselta vinkunalta. Se oli kuitenkin niin kutsuttua siniäänipuhetta ja lause oli: kognitiotiede tutkii mielen toimintaa. Kuunnellaan vielä uudestaan tämä lause, eli kognitiotiede tutkii mielen toimintaa. Todennäköisesti tällä kertaa siniäänipuhe kuulosti puheelta ja kuulit ainakin jotkut sanat, tavut ja äänteet selvästi. Tämä kuulohavainnon muuttuminen osoittaa, että ennakkotieto puheen rakenteesta ja sisällöstä vaikuttaa siihen, miten havaitsemme puhetta. Havainto on siis riippuvainen sekä aisti-informaatiosta että ennakkotiedoista ja oletuksista. Jotta pystymme ymmärtämään puhetta, meillä täytyy olla valtavasti ennakkotietoa kyseisen kielen rakenteesta ja puheäänteiden ominaisuuksista. Voidaan ajatella, että tilanne, missä kuulit siniäänipuhetta ensimmäistä kertaa ilman mitään ennakkotietoja ja oletuksia, vastaa jossain määrin tilannetta, jossa kuulet jotain vierasta kieltä ensimmäistä kertaa. Tällöin puhe kuulostaa yhtenäiseltä äänivirralta vailla mitään rakennetta. Kielen oppiminen mahdollistaa ennakko-oletusten muodostumisen ja muokkaa puhehavaintoamme. Alamme havaita sanoja ja lauseita. Oman äidinkielemme rakenteen ja äänteiden ominaisuudet opimme ensimmäisien elinvuosien kuluessa. Kyky poimia säännönmukaisuuksia ja rakenteita puhevirrasta kehittyy varhain. Vauvat ja pienet lapset ovatkin taitavia oppimaan kieliä vaivattomasti ja tiedostamatta. Meille aikuisille uusien kielten oppiminen on kuitenkin vaivalloista. Tämä on hieman paradoksaalista, koska meidän aikuisten kognitiiviset kyvyt ovat kehittyneempiä kuin lapsilla ja ne mahdollistavat tietoisen ajattelun, oman toiminnan säätelyn, tulevaisuuden suunnittelun ja harkittujen päätösten tekemisen. Nämä kognitiiviset kyvyt kehittyvät myöhään ja ovat riippuvaisia aivojen otsalohkon etuosien kehityksestä ja toiminnasta. Miksi sitten aikuiset eivät opi kieliä yhtä tehokkaasti kuin lapset? Tutkimusryhmäni tulokset tukevat näkemystä, että otsalohkon etuosien kehittyminen ja aikuisille ominaiset kognitiiviset kyvyt rajoittavat varhain kehittyvien oppimismekanismien toimintaa. Tutkimuksessa käytimme ensin aivostimulaatiota vaimentamaan hetkellisesti otsalohkon etuosien toimintaa aikuisilla ja soitimme heille sitten keinotekoista kieltä, eli puhevirtoja, joissa oli piilotettu rakenne. Otsalohkon etuosien vaimentaminen paransi aikuisten kykyä oppia tämän keinotekoisen kielen säännönmukaisuuksia ja rakenteita. Toisin sanoen, otsalohkon etuosien vaimentaminen sai aikuiset oppimaan keinotekoisen kielen rakenteita vaivattomasti ja tiedostamatta, samalla tapaa kuin lapset oppivat vieraita kieliä. Tutkimusryhmäni jatkaa sen selvittämistä, miten ihmisaivot mahdollistavat kognitiiviset kyvyt ja kielen oppimisen, ja miten nämä mekanismit vaikuttavat toisiinsa. On mahdollista, että tulevaisuudessa tutkimuslöydöksimme avaavat uusia mahdollisuuksia parantaa aikuisten kykyä omaksua vieraita kieliä. Kognitiiviset ja kielelliset kyvyt kehittyvät vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa, ja ne mahdollistavat suunnitelmallisen ja yhteisöllisen toiminnan. Näiden kykyjen kehitys ei ole siis ainoastaan yksittäisten ihmisaivojen kehitysmekanismien sanelemaa. Ihmisyhteisöjen toiminta vaikuttaa näihin kykyihin ja on riippuvainen niistä. Kognition ja kielen mekanismien ymmärtäminen on siis olennainen palanen ihmismielen ja ihmisyhteisöjen toiminnan ymmärtämisessä.